No niin, mitäs paskiaisille kuuluu pitkästä aikaa? Täällä vietetään vitullista laatuaikaa Silja Sinfonilla ja on erittäin kivaa ja vitun raikasta ja kaikkea paskaa ravitsevaa ja että näin sitten näin, että poispäin näin vittu. Joo, ei mulla tässä niin ihmeempää muuta kuin että nyt korkkasin Jack Danielsin tässä tämmösen vitun Tennessee Soul Mash Whiskey, perfect mix of whiskey and cola. No niin, let's have a taste this motherfucking drink, you know what I mean. Paha. En oo koskaan digannut kyllä, mä en tiedä, mä känniseelle ostin tämän, mutta tää maistuu ihan vittu peuran penikselle! Voi vittu! Ette koskaan mulle yliajanut peura kerran, se ajoi mun yli ja mä söin sen kyrvän. No niin, heko, vitu, heko. Mutta joka vitun tapauksessa tää taulutaide on todella kattava ja antoisaa. Ja sen takia mä jauhan vielä vähän aikaa paskaa, koska mä en halua tehdä alle minuutin kestoisia tai jotain minuutin videoita, vaan haluan tehdä teille vitun kusipäille jotakin muuta kuin aiemmin. Mikä tuo on? Millä vitun avaimella ton saa auki? Se on spesialiteetteet, niin kuin sanoo svenska häärintä, mikä brätäintä, tykkär mikä, ja vist. Voi vittu. Tää on paskanen hytti, mitäköhän tossakin on siellä? No se on ihan, se on sama ja ei oo vissiin kaikki valot päällä, eikä kaikki muumit päällä, kun ei oikein tuonne tuolta kuvastettua toinen, että se on vähän kuin toinen ajovalo olisi palannut Nissanissa, mutta ei ole palannut vielä, vitun ihanat kusipäät. Voiko kusipää olla ihana? Mun mielestä voi. Mut joo, mä vielä otan vähän tämän. No, te lähette. Joo, älä nyt vielä mene. Kato nyt loppuun asti. Kyllä sä tiedät, joo, se on vitun rasittavaa. Mä tiedän sen. Ei sun tarvii. Sä voit sit kommentoida siellä laariin. Ei sun tarvii siellä niinku vittuilla. Ihan niinku sä on tosi hölmö. Sä rupeat nyt siellä. Hei, nyt oikeesti. Älä vittu keukoo siellä. Sä voit kommentoida nyt. Kato ihan rauhas loppuun asti. Tässä nyt ei oo mitään loppuklisetä, mut vittu kun sun pitää tolleen aina rupee niinku samat, kesken videon, oot ihan rauhassa nyt kuule. Hengitä syvään kulta pieni. Just noin. Otetaan vielä, mä voin tulla, mä tuun mukaan. Ei oo mitään hätää. Ei mitään hätää. Ihan rauhassa vaan, mä tiedän että se vituttaa. Mut kun se ei oo mun vika, että sä katot tätä paskaa. Kyllä se, kato peiliin. Sieltä löytyy syy, minkä vitun takia sä katot tätä. Mun mielestä niin kun, se on tosi hyvä, tämmönen kiva piirre ihmisessä, oivaltaa edes se, minkä takia. Se on ihan turha lähteä siihen niin kun tavallaan niin kun vittuille tai kommentoimaan, koska vika löytyy vaan siitä ja sinun ja peilin se kontakti. Teidän on saatava se yhteys, kun sä katsot peiliin, sun on pakko katsoa, että kuka vittu siellä on. Ja sit sä ymmärrät, sehän on vittu ite minä. Eli se on aivan vitun turha lähteä länkyttää mitään paskaa siihen kommenttilootaan. Jos sä oot niin vitun tyhmä, että sä katot tällaista paskaa, niin mun mielestä se on vittu aivan vitun oikeutettua mun. Niin, kertoo tämmösiä tosiasioita, koska niin se vittu vaan menee, ei se mun vika ole. Saatana, jos mä teen paskaa, se on sun vitun vika, että sä katsot, se on ihan vitun oma syy, en mä oo pakottanut katsomaan yhtään. Mä en oo tullut ottaa sun vittu reveleistä kiinni, saatana, ja viemään sua katsomaan tätä vitun videoa. Se on sun vitun syy, tajuat sä vitun apina? Se on ihan turha haukku, että on paskaa vittu matskuu, mutta kun sä oot ite niin vitun paskaa, että sä oot, vittu kato tämmöstä saatanan paskaa, tajuat sä vitun juntti? Se on ihan sama, että sä vittu stadilainen vai vittu pohjalainen pelle, se on mulle aivan vittu yks hailee. Mut muista vittu aina, kun sä katot tällaista paskaa, se mä en oo se syypää, vaan sä vittu ite oot se vitun saatanan runkkari huora, painu vittu!